äkki sanoo muu autotyyli. Tämä oli kansi. Johansson, Roland. Omituista luokkaa. Reiman Seppo, pöytä 16, Kurt Sexton. Best of three, hard racket is best of three. It's too hard to play best of five. Paikalla.
Luukkonen Ville, Kantola Mikko, Kovamäellä pöytä 20. Tuomas Wanger, Jonas Pasioksa. Pöytä 19. Kurt Nitton. Tuomas Wanger, Pasioksa, Kurt Nitton, Harrakin. Tuomas Kanner, Jonas Paasioksa, pöytä 19. Ja Mustonen Aleksi, Kovamäellä puut 15, puut 15. Jan Korpelt, Aleksi Mustonen, puut 15. Thank you.
Suhonen, Kari, Forsling, Niklas, pöytä yksi, Kovamailla. Suhonen, Forsling, pöytä yksi. Forsling, Niklas, Putnit. Sidorov, Brandt, Poole, 4, table 4, pöytä 4. Sidorov, Brandt, table 4. Sidorov, Rotsa, Lovitsen. Pimpari, Tamminen, pöytä 4. Pari Tamminen, pöytä 17. Viimeisen poolin, mutta on vielä kesken.
Joko vammailla pelataan paras kolmesta, eli kahdesta voitosta. Det har gått fel.